Moikka kaikille! Mä oon Henni Välimaa, Seinäjoki-kongressin uusi myyntipäällikkö ja Seinäjoen sisäänheittäjä. Mä oon luonteeltani energinen, positiivinen, ratkaisukeskeinen ja lämminhenkinen tyyppi, jotenka muhun on helppo olla yhteyksissä matalallakin kynnyksellä. Mun perheeseen kuuluu aviomies ja 9-vuotias tytär ja heidän kanssa sitten kuluu mukavasti myöskin tuo vapaa-aika. Toki omiakin harrastuksia löytyy, että harrastan monipuolisesti urheilua ja sitten tykkään kokeilla kaikkia uusiakin lajeja. Mä oon asunut Seinäjoella 17 vuotta ja koko sen ajan tämä kaupunki on kyllä tarjonnut mulle tosi paljon erilaisia elämyksiä ja kokemuksia ja nautin asua täällä Seinäjoella. Sen takia myöskin tätä kaupunkia on tosi helppo hehkuttaa ihanana kokous- ja tapahtumakaupunkina. Ja tietysti sen takia, että on päässyt olemaan monessa jutussa mukana, niin paikallistuntemus on kasvanut aivan valtavan paljon. Mulla on tosi paljon ihania, mahtavia tyyppejä mun verkostossa täällä Seinäjoella ja myöskin sitten maakunnassa. Ja toki valtakunnallisestikin löytyy. Paikallistuntemuksen lisäksi mulla on tosi vahva tapahtumatuottamisen osaaminen. Olen koko urani järjestänyt erilaisia tapahtumia, muun muassa vuosijuhlia, koko laivan risteily, tämä ei ollut Seinäjoella. Ja sitten esimerkiksi yritysasiakastilaisuuksia tuolla B2B-puolella. Tästä paikallistuntemuksesta ja tapahtumatuottamisesta on tosi paljon hyötyä tässä nykyisessä työssä. Mä ymmärrän sun tarpeen, mitä tarvitaan, kun tapahtumaa lähdetään tuottamaan ja tekemään. Ja sitten tuntee näitä paikallisia tiloja ja tyyppejä. Eli jos nyt suunnittelet tai haaveilet tapahtumasta, tilaisuudesta tai tyhjypäivästä Seinäjoella, niin oo ihmeessä muun yhteyksissä. Mä kartoitan sun puolesta kaikki tilat, majoitukset ja mahdolliset ruokailut ja oheisohjelmat. Ja tietysti mikä parasta, niin tämä palvelu on maksutonta, jotenka erittäin lämpimästi tervetuloa Seinäjoelle.